Ihan ensimmäiseksi vaan vähän karistellaan ne päivän pölyt harteilta. Sitä voi ihan vaikka vähän pyöritelläkin niitä olkapäitä ja ottaa semmoinen mukava istuma-asento. Silmät voi pitää joko auki taikka kiinni. Eikä tarvitse mitään muuta kuin kuunnella näitä ääneen lausuttuja ajatuksia. Eli annetaan koko kehon rentoutua. Nyt ei ole kiire minnekään. Ja päivän touhut enimmäkseen ovat takana. Keskityn olemaan läsnä kehossani ja tässä hetkessä. Juuri nyt ei tarvitse mielen vipeltää myöskään sinne tulevaisuuteen. Suunnittelemaan, mitä ehkä vielä pitää tänään tehdä. Vaan muistutan itselleni, että olen tullut tänne pitämään omasta itsestäni hyvää huolta. Sen takia valitsen olla tietoisesti läsnä tässä hetkessä kehossani. Sitten käännän huomioni sisäänpäin. Sisäiseen maailmaani. Ja pysähdyn hetkiseksi tarkkailemaan, mitä siellä mielessäni liikkuu. Miltä minussa tuntuu juuri nyt? Onko mielialani kevyt, raskas tai jotain siitä väliltä? Enkä kritisoi, oli se mitä tahansa. Nyt ihan vain tarkkailen, mitä sinne sisäiseen maailmaan juuri nyt kuuluu. Minkälaisia ajatuksia mielessäni liikkuu? Ovatko ne nopeita, hitaita? Minkälaisia ne ajatukset ovat? Ihan vain taas tarkkaile. En takerru yhteenkään ajatukseen kiinni. Ihan vaan katselen. Sellaisella neutraalilla, uteliaalla asenteella. Huomaan, miten mieleni alkaa rauhoittua. Ja sitten luon ihan tietoisesti ajatuksen. Minä. Olen alkuperäiseltä luonteeltani
rauha. Olen kuin tuo valon tähti. Otsan keskellä silmien takana. Minä olen tuo henkinen olento, joka ajattelee ja tuntee. Ja alun perin olen rauha. Minä olen rauha. Annan tämän ajatuksen upota syvälle mieleeni. Minä olen tyyni ja rauhallinen. Ja mieleni selkiytyy hetki hetkeltä. Hetken kuluttua tämä harjoitus päättyy. Mutta otan mukaani tämän kokemuksen. Ehkäpä se oli lyhyt kokemus. Tai sitten isompi kokemus. Mutta kokemus kuitenkin. Ehkäpä hetkeksi sain kiinni rauhasta. Ja vähän tunnustelen sitä, että miten tämä harjoitus meni. Kiitos. Ja nyt olisi tosi ihana kuulla vähän teiltä, tai jos pistätte tässä vaiheessa sinne chattiin, niin minkälainen teidän kokemus oli? Miltä tuo äskeinen harjoitus tuntui? Rauhoittava. Rauhaan palauttava. Tuntuu hyvältä. Tänään oli vaikea keskittyä. Miellyttävä ja rauhoittava. Kiireisen päivän jälkeen pysäyttävä. Niin. Tämän päivän teema. Ongelmat syövät energiaa. Mitä ihmeen ongelmia meillä on? Meillähän on ongelmia ihan joka ikinen päivä, eks vaan? On joko pienempiä ongelmia tai suurempia ongelmia, on haasteita, on vaikeuksia. Ongelmia löytyy terveyden kanssa, kotoa, töistä, perhe, ihmissuhteet, harrastukset. Hyvin erilaisia ja erityyppisiä ongelmia. Eli onko se nyt niin, että kun me ruvetaan meditoimaan ja opiskelemaan henkisiä viisauksia, niin ongelmat katoaa meidän elämästä?
Sori. Ei katoa. Ja itse asiassa sitä ei pitäisi edes pyytää vitsillä anteeksi, koska ongelmat on aivan mahtava asia. Ja se on jotakin, mitä mä toivoisin, että jäisi mieleen tämän päivän luennosta, että niihin ongelmiin todellakin voidaan suhtautua hyvin, hyvin eri tavalla. Ja silloin ne ongelmat itse asiassa saattaapi muuttua vaikkapa voimavaraksi. Eli tarkoitus on katsoa, että mikä se semmoinen henkinen näkökulma, mistä vähän eri vinkkelistä niitä ongelmia voitaisiin katsoa. Mutta ennen kuin mennään siihen osioon, niin perehdytäänpä vähän eka tähän ensimmäiseen väittämään, mikä siinä oli, että opi lataamaan akkusi täyteen. Koska energiastahan on kyse ja se on se sellainen juttu, mitä me todellakin tarvitaan, koska ilman energiaa niin ei elämästä tule yhtään mitään. Se, mihinkä me tänä päivänä keskitytään, me keskitytään näin niin kuin yleismaallisesti fyysiseen energiaan hyvin paljon. Ja fyysistä energiaa me pystytään puustaan ruoalla ja kaikilla lisäainevalmisteilla ja liikunnalla ja unella ja levolla ja kaiken tämän tyyppisillä jutuilla. Ja se, mikä jää monesti vähemmälle huomiolle tai pahimmassa tapauksessa ei kiinnitetä ollenkaan huomioon, on henkinen energia. Eli löytyy kolme energiaa. Se fyysinen energia, sielun energia ja korkeimman sielun energia. Ja tällä luennolla me nyt nimenomaan paneudutaan tähän henkisen energian puoleen. No, mikä sitä meidän energiaa nyt sitten oikein kuluttaa? Jos mietitään sitä, että sitä on ehkäpä nukkunut tosi hyvin yön, pitkät yöunet, mutta aamulla herää kuitenkin väsyneenä, niin se voikin olla, että se on se mieli, joka siellä on askarrellut koko yön erinäköisten asioiden parissa. Eli sen takia se on tosi tärkeää, että me opitaan pitämään parempaa huolta siitä meidän omasta mielestä. Ja se on koko Raja-jooga-filosofian itse asiassa koko ydin, että miten minä opin tuntemaan itseni paremmin ja nimenomaan sen syvimmän olemuksen itsestäni henkisenä olentona. Ja tämä englanninkielinen sana human being on tosi hyvä, koska siinä on tämä human-osuus ja sitten se being, se olento. Täällä puhutaan monesti sielusta, mutta aito minä. Se on se, joka ajattelee, se on se, joka tuntee, kokee, tekee päätöksiä. Se on se, joka katselee täältä näiden silmien lävitse. Monestihan sitä sanotaan, että silmät on sielun peili. Niin jotta me todella voidaan oppia lataan niitä meidän akkuja ja tiedostaan, mikä niitä meidän sisäisiä akkuja kuluttaa, niin tämä on se itsetuntemus, se henkinen itsetuntemus on se perusta, miltä me lähdetään. Ja se, mikä meitä kuluttaa, sitä energiaa, on itse asiassa liika-ajattelu. Ja tämä on kuulkaa aikamoinen vitsaus, ja tätä ei välttämättä ymmärrä, kuinka paljon se vahingoittaa. Ihan semmoinen turha merkityksetön ajattelu, mitä helposti harrastaa, koska se tuntuu niin kovin viattomalta. Onpa siitä jotain tutkimuksiakin tehty, että 90 000 ajatusta keskivertoihmisellä päivässä. Ja sanoisin, että 90% on aivan turhia ajatuksia. Ajatuksia,
jotka voitaisiin jättää kokonaan ajattelematta. Koska samalla tavalla, niin kuin nyt sähköenergia, se on tullut meille suomalaisille nyt kovin tutuksi, kun hinta on ollut aika korkeanpuoleinen, niin etenkin jos on sähkölämmitys talo ollut, niin sitä on täytynyt olla todella tarkkana, että ei haaskaa sitä energiaa. Niin ajatukset on ihan samalla tavalla energiaa. Eli se henkinen olento on tietoista energiaa. Ajatukset on energia. Ajatukset ei ole fyysisiä. Me ei voida laittaa niitä tuohon pöydälle ja tutkia. Ne ei ole ainetta. Ja senpä takia ihan ykköskonsti on ruveta vähentämään sitä, mitä ajattelee. Ja mitä vähemmän me ajatellaan, niin itse asiassa sen helpommin me löydetään ratkaisuja. Koska mitä enemmän me ajatellaan, sen sumeammaksi meidän mieli menee, koska me ajatellaan ihan hullun lailla. Otetaan vaikka esimerkki, että on kevät ja aurinko paistaa oikein ihanasti ja oi vitsit, kuinka likaset nuo ikkunat on. Ja sitten sitä rupeaa ajattelemaan, voi että nyt ne kyllä tarttis pestä, mutta kun ei mulla ole aikaa, on sitä ja tätä ja eihän kukaan tuu edes auttaan ja ei, en mä tiedä, onnistuuko se ollenkaan ja mitäs jos sen siirtäisi vasta tonne vähän myöhemmäksi vai ei, sit se on liian myöhäistä, tänne tulee vieraitakin ensi viikolla. Sitten siitä somettaa, sitten siitä valittaa ystävilleen. Ja tämä vie meiltä ihan hirvittävästi energiaa, tämän tyyppinen ajattelu. No, mikäs nyt tähän olisi sitten ratkaisu? Itse asiassa silloin, kun me huomataan, että joku, me ruvetaan jäämään niin kuin jumiin, eli ne turhat ajatukset on semmoisia, mitkä niin kuin spinnaa sitä samaa rataa. Ja näähän on monesti niitä, mitä ihmiset sanoo, että no ei vitsi, en mä pysty keskittyä mihinkään meditaatioon, kun dum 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 dum. Niin sen takia meidän pitää oppia niin kuin kontrolloimaan sitä omaa mieltä. Se on minun mieli. Ja minä olen mieleni mestari. Mutta meitä ei ole kasvatettu tähän, meitä ei ole opetettu tähän, joten ei ole mikään ihme, että me ei tätä osata. Mielestä on tullut mun mestari. Ja nyt me harjoitellaan sitä, että me opetetaan sille mielelle, että hei, mä oon sun mestaris. Minä valitsen, mitä ajatellaan ja koska ja kuinka kauan. Ja mitä ei ajatella. Se on minun mieleni. Se on minun päätökseni. Ja tämän takia se, että meidän, kun me huomataan joku tämmöinen jumi tuolla mielessä, niin hyvin käytännön läheisellä tavalla, että hei, mitä mä aion asialle tehdä? Eli se, että mä teen siitä jonkin sortin päätöksen. Jos mä en pysty vielä tekemään päätöstä, niin se voi olla vaikka se, että hei, no joo, tämä on tosi tärkeä juttu, mutta katsotaan, mä palaan tähän asiaan itteni kanssa vaikka ensi viikolla. Ja sitten sopii päivän, milloin siihen palaa. Ja sitä ennen ei ajattele sitä asiaa. Tekee itsensä kanssa sopimuksen, että mä en halua nyt haaskata sitä ajatusenergiaani, koska se ei hyödytä mitään, kun mä sitä pähkäilen. Sitten viikon päästä otan siihen sen ajan ja mietin, että hei, mitäs nyt tehdään? Ja jos mä päädyn siihen, että tämä ei ole nyt mulla, että juu, olisihan se kiva, että ne ikkunat olisi puhtaat, mutta tämä nyt ei ole mun prioriteettilistalla se kaiken niitä top 5 tai top 8aakaan. Mä päätän, että mä en tänä keväänä pese ikkunoita. Ja se on ihan ok. Ja sitten jos mä teen tämmöisen päätöksen, niin sitten mun pitää myös tehdä se päätös, että mä en valita siitä itselleni. Mä en ruoski itseäni siitä. Miksi ihmeessä mä en nyt voi kamala, nyt noin vieraakin tulee. Ei, mä
pistin plussat ja miinukset ja totesin, että tämä ei nyt tänä keväänä ei ole tälle aikaa. Taikka sitten mä löydän jonkun muun ratkaisun. Palkkaan jonkun, peseen ne ikkunat. Mutta se pointti on tässä se, että sitten kun tekee mahdollisimman nopeasti, etenkin pikkuasioissa, isompia asioitahan täytyy tietenkin vähän muhituttaa pidemmän aikaa, mutta pikkuasioissa niin tekee ne päätökset tosi nopeasti, niin sillä tavalla niin kun ei jää siihen, juupas eipäs, mitä sitten jos kun ei toi puolisokaan auta ja ei kumminkaan. Miksi mä luon tämmöisiä mielikuvitustarinoita mieleen, kun en mä tiedä, mun kannattaa kysyä, ottaa selvää, selvittää, eikä vaan jumittaa niiden ajatusten kanssa, itteni kanssa. Ja sitten jos ne on semmoisia isompia niin kun juttuja, mitkä siellä niin kuin vaivaa mieltä, niin silloin myös itse asiassa meidän ei kannata mitään suuria elämänmuutoksia tehdä silloin, kun mieli on kovin väsynyt tai levoton tai negatiivinen. Koska se mieliala värjää ne meidän päätökset. Ja itse asiassa meidän kannattaa silloin keskittyä siihen, että kuinka me niin kuin boostataan itseemme energiaa ja päätetään, että hei joo, tämä on iso asia ja tämä pitää niin kuin ratkaista ja tämä tosi paljon kalvaa mun mieltä ja näin päin pois. Mutta nyt ihan tietoisesti mä haluan kohottaa mun mielialaa. Mä haluan vähän boostata itseeni energiaa, että mulla on kevyempi, myönteisempi mieli. Koska sen jälkeen mä kykenen ratkaiseen semmoisia isompiakin ongelmia huomattavan paljon suuremmalla todennäköisyydellä. Teen parempia päätöksiä kuin semmoisessa tunnekuohussa. Ja tästä päästäänkin nyt siihen, että millä mä pystyn boostaan itseeni energiaa. Jos se toinen on se, että se turha ajattelu, sitku, mutku, jos, valittaminen, menneisyydessä, tulevaisuudessa, pyöriminen, tämmöinen niin kuin päämäärätön ajattelu, minkä aivan hyvin voi lopettaa, mikä sitten myös toimii kasvualustana negatiivisille ajatuksille. Koska silloin, kun se mieli väsyy siitä liika-ajattelusta, mikä on yleensä niitä turhia ajatuksia, niin väsynyt mieli tulee tosi helposti negatiiviseksi, kriittiseksi. Ja silloin ne meidän kaiken huonoimmat ominaisuudet nousee esiin. Eli senkin takia todellakin niitä turhia ajatuksia, niille kantsiin pistää se stoppi. Ja nyt sitten todellakin se boostauspuoli. Eli mun pitää toimia niin kuin kummallakin puolella. Stoppia ja boostausta. Ja silloin kun mä ajattelen puhtaita myönteisiä ajatuksia, silloin mä itse asiassa boostaan itseeni energiaa. Koska ne ajatukset mätsää siihen, kuka mä sieltä ytimeltäni olen. Eli jokainen meistä on kuin timantti. Todella arvokas se meidän henkinen olemus. Ja meille on kaikille itse asiassa luontaista olla rauhallisia, rakkaudellisia, täynnä itsekunnioitusta. Se on luontaista meille, että meillä on henkistä voimaa. Meidän mieli on iloinen ja kevyt. Tämä on meidän se alkuperäinen olemus. Ja nyt kun me ajatellaan ajatuksia, mitkä on linjassa sen kanssa, kuka mä oon, niin silloin mä luon energiaa. Ja silloin se akku rupeaa latautumaan. Joten meditaatio on loistava keino ihan harjoitella sitä boostausta. Ja Rajayogassa ajatus on se, että me ei pelkästään meditoida, istuta ja meditoida ja sitten annetaan mielen olla niin kuin se aina ennenkin on ollut, vaan täällä ajatuksena on semmoinen elämäntapamuutos. Vähän samalla tavalla kuin jos sitä haluaa vaikkapa vähän hoikistua
ja ruveta syömään terveellisemmin, niin ei se auta, että syö aamulla terveellisesti ja koko päivän sitten tosi epäterveellisesti. Eikä sekään auta, että on 3 kuukautta tiukalla dieetillä ja sitten rupeaa syömään niin kuin on aina ennenkin syönyt. Niin ihan sama pätee tänne, kun me ruvetaan tekemään meidän mielen hyvinvoinnin kanssa työtä, niin tarkoitus on lähteä muuttamaan niitä meidän ajatustottumuksia, miten meillä on tapana ajatella itsestämme, muista ja maailmasta. Ja sen takia me tarvitaan paljon lempeyttä itseemme kohtaan, kärsivällisyyttä, koska tämä ei ole mikään semmoinen vaaleanpunainen pilleri, että puff, ja nyt tästä ajatustavat muuttu ikuisiksi ajoiksi. Vaan meidän täytyy niin kuin päivittäin tehdä jotakin sen hyväksi. Mutta pienikin määrä, kun me aloitetaan, niin itse asiassa rupeaa jo tekemään ihmeitä. Muistan, kun itse olin aikamoinen dynamiittipötkylä ja action jackson, joka vipelsi meneen, niin mä aloitin minuutista. Ja sen takia tiedän, että jos musta on tullut meditoija, niin kenestä tahansa muusta voi tulla. Mutta se taika oli se, että mä tein sen joka ikinen päivä. Ja siitä tuli mulle tapa, siitä minuutista. Ja sitten kun mä huomasin, kuinka se hyödytti mua, sitten se kasvo ja niin edespäin. Eli tähän projektiin kannattaa suhtautua, projekti väärä sana, koko loppuelämän muutokseen, että askel kerrallaan. Ja mikä ikinä se lähtötaso tällä hetkellä onkaan, niin lähtee sen päälle rakentaa. Eli se istumameditaatio on todella tärkeä, koska silloin meidän on helpompi saada kosketus siihen, kuka mä oikeasti onkaan, se henkinen olemus. Ja meditaatiossa kannattaa aina valita teema. Eli nyt tuossa äsken oli se rauha, ja se on semmoinen hyvin tyypillinen, mitä yleensä halutaan meditaatiosta, niin rauhasta kannattaa aloittaa. Ja ajatella, meditoida rauhan ajatuksia. Ja lähtee rauhallisesti ajattelemaan niitä ajatuksia siitä rauhasta. Minun alkuperäinen luontoni on rauha. Mieleni on tyyni ja rauhallinen. Tämän tyyppisiä ajatuksia. Ja kun me meditoidaan näitä ajatuksia, niin jossakin kohtaa puhutaan itseoivalluksesta. Jossakin vaiheessa oivaltaa, että se on totta. Minä olen henkinen olento ja rauha on jo minussa. Minä olen rauha. Ja silloin se ajatusten meditoiminen muuttuukin rauhan kokemukseksi. Ja se on itse asiassa sitä meditaatiota. Silloin kun mä todella koen. Ja silloin mä en ajattele, minä olen rauha, minä olen rauha, minä olen rauha. Koska välillä ne voi olla semmoisia pinnallisia ajatuksia, mitä toistaa ikään kuin mantraa. Sitä voi opetella ulkoa jonkun rimpsun, mutta mieli on aika nokkela. Sitten se oppii ajattelemaan muita asioita siinä samaan aikaan. Sen takia Raja-joogassa ei tarjota mitään tämmöisiä ulkoa opeteltuja rimpsuja, vaan tarkoitus on, että me itse opetellaan luonnollisella tavalla ajattelemaan sillä tavalla siinä meditaation aikana, mutta sitten myös opetellaan ajatteleen niitä puhtaita myönteisiä ajatuksia siinä meidän jokapäiväisessä arjessa. Ja sille perustana toimii aamumeditaatio. Jos vaan pystytte, niin suosittelen lämmöllä. Joka aamu, jos vaikka 15 minuuttia menisi meditaatioon, niin se on aivan huippujuttu. Jos se on liikaa, niin kuin mulle oli, niin sitten aloittaa vaikka minuutista.
Ja se, millä pystyy valmistamaan itteensä siihen meditaatioon, koska sillä tavalla, kun mä oikeasti koen niitä sisäisiä alkuperäisiä ominaisuuksia, niin silloin mä todella luon energiaa. Se on se, mikä lataa sitä mun akkua. Ja mä tarvitsen sitä akkua päivän aikana. Niin hyvä keino, millä saa sen mielen keskittyä paremmin, koska sehän on niin kuin villihevonen, se menee sinne sun tänne, henkinen tieto. Eli se, että mä opiskelen rauhasta ja meiltä on mahdollista saada materiaalia ja jos tuutte Raja Yoga kurssille, sieltä tulee myös lisää materiaalia, niin opiskella jotakin, lukee jotakin tai jotakin muuta, jos teillä on muuta henkistä kirjallisuutta, mikä niin kuin auttaa siinä, että niin kuin sitä, mitä meditoi, niin se tukee sitä. Niin jotakin sellaista lukea ennen kuin ryhtyy meditoimaan. Koska se, että me pyöritetään sitä tietoa siellä meidän mielessä, se valmistelee sitä mieltä siihen meditaatioon. Eli siihen, että me koetaan se ylevä henkinen tieto, mitä me ollaan luettu. Ja tämä on se prosessi. Ja tässä todella, niin kuin sanoin, niin kärsivällisyyttä kaivataan, mutta sitten myös hämmästyttävän helpolla niitä kokemuksia rupeaa tulemaan, kun vaan suhtautuu myöskin tähänkin oppimisprosessiin myönteisesti. Eli se, että aina kun on pitänyt sen meditaation, niin pysähtyä ja kiinnittää huomioon siihen, mikä tässä onnistuu. Sillä tavalla mä niin kuin kans pystyn niin kuin suuntaan sitä huomioon siihen, että hei, jos se oli edes välähdys rauhasta, niin mahtava juttu. Ja sitten välillä on vaikeita päiviä. Ja olla sitten senkin suhteen niin kuin rehellinen, että ei ole tarkoitus olla mikään niin kuin tämmöinen feikki positiivinen, sitä tämä ei missään nimessä tarkoita. Että jos se nyt sitten meni ihan penkin alle, niin joo, no tällä kertaa meni penkin alle, mutta aina, mikä tahansa muutosprosessi me tehdään, niin siihen kuuluu ne epäonnistumiset myös. Eli ne on myös osa sitä oppimisprosessia. Ja sitten mä voin kysyä itseltäni, että no hetkinen, nyt kun yritän meditoida, niin nukahdin pystyyn. Mitäs mä voin tästä oppia? Mun varmaan täytyy lisätä yöunien määrää. Eli se, että aina haen sitä, että mitä mä voisin tehdä toisin, mikä voisi niin kuin jelpata. No ehkä kansi pitää silmät auki, kun istun siinä meditaatiossa ja ajattelen niitä ajatuksia päämääränä se, että saa niitä kokemuksia siellä ajatusten välissä. Koska silmät auki kun on, niin silloin pysyy helpommin skarpimpana. Koska itse asiassa meditaatiossa vaaditaan keskittymiskykyä. Ja keskittymiskyky tulee nimenomaan siitä, että mä opin kontrolloimaan sitä omaa mieltäni. Minä olen mieleni mestari. Ja se mieli ei nyt ihan heti halua taipua tähän, että vastustusta on näköpiirissä, mutta vastustus kuuluu asiaan. Ei ne lihaksekkaan kasva kuntosalilla ilman vastusta. Ja sitten siinä on toinenkin näkökulma. Mieli luontaisesti kuuluu minun alamaisekseni. Mutta mieli ei luota muhun tänä päivänä, koska mä en ollut kovin hyvä mestari. Ja senpä takia mun täytyy myös niin kuin vakuuttaa se mieli, että ihan samalla tavalla kuin lapsi ja aikuinen, lapsi ja vanhempi, niin lapsi tuntee olonsa turvalliseksi, kun sillä on viisas, rakkaudellinen, välittävä vanhempi, joka laittaa sille rajat. Ja meidän mieli tarttee myös niitä rajoja, mutta niitä ei voida laittaa sille ruoskalla ja semmoisella tyrannimeiningillä. Se menee lukkoon se mieli. Se kieltäytyy tekemästä yhteistyötä. Eli me ei voida niinku pakottaa mieltä yhteistyöhön.
Ja sen takia se, mitä enemmän me opiskellaan henkisiä asioita, niin se auttaa meitä ymmärtämään näitä asioita, tulee ikään kuin viisaammaksi, vanhemmaksi sille rakkaalle mielelle, koska mieli on aivan ihana tyyppi. Se ilman mieltä me ei todellakaan saataisi niitä upeita kokemuksia. Se on mieli, missä ne ajatukset ja tunteet ja ne kokemukset syntyy. Eli todellakin mun kannattaa ruveta tekemään yhteistyötä mun mielen kanssa. Ja tässäkin tulee tekemään miljoona virhettä, mutta se on sen merkki, että on oikeasti tosissaan ja haluaa oppia, koska ei me voida oppia mitään uutta tekemättä virheitä. Joten tällä tavalla me voidaan boostata sitä mieltä, ja sitten kun me ruvetaan saamaan sitä mieltä enemmän kontrolliin, että oikeasti kun mä valitsen, että hei, meditaatio on yksi paikka, mutta sitten myös työajan ulkopuolella en ajattele työasioita. Niistä ei makseta mulle mitään. Mun työsopimuksessa lukee, että mä oon töissä 8-4, piste. Sen ulkopuolella en ajattele töitä. Eli myös lähtee tuomaan sitä sinne arkeen. Ja sitten jos tämmöinen ihan käytännön vinkki, että sitten jos niitä ajatuksia tulee sen päätöksen jälkeen mieleen työajan ulkopuolella, kirjoittaa ne asiat itselleensä ylös. Ja sitten vaan sopii itsensä kanssa, että hei, mä palaan näihin huomenna kello 8. Ja sitten jos taas, no mutta kun tää on nyt, voi kamala kuule, mitä se pomo sanoo, da. Nyt rauha. Tää on nyt mun vapaa-aikaa, jotta mä selviän työpaikan haasteista. Mun täytyy pystyä saada ladattua akkuni, henkiset akut, fyysiset akut tällä vapaa-ajalla. Vapaa-aika on tarkoitettu sitä varten. Mä selviydyn töistänikin paljon paremmin, kun mä otan aikaa sille, että mä pidän itsestäni paremmin huolta. Niin tällä tavalla, kun mä rupeen juttelemaan itselleni, mä pystyn niin kuin vakuuttamaan itseni siitä, että tämä, mitä mä teen, on oikeasti hyvää ja järkevää. Ja sitten kun mä saan todistusaineiston siitä, kun mä huomaan, että vitsi, tämä muuten toimii. Nyt mä oon meditoinut joka aamu viikon ajan ja mä oon pitänyt huolta, että en mieti työasioita, niin yhtäkkiä mä huomaankin, että vitsit, mullahan rupeaa olemaan enemmän energiaa. Ja se taas inspiroi mua jatkaan pidemmälle. Ja sitten vielä tämä korkein sielu, kun mainittiin, että on 3 energiaa. Mä en mennyt tällä luennolla tähän aiheeseen paljon, mutta mainitsen myös sen, että sit meillä on olemassa vielä tämmöinen todella mahtava lähde. Mahtava lähde, mistä me voidaan ladata itseemme todella voimakasta, puhdasta, ylevää energiaa. Mutta jotta todella yhteyden saa tähän korkeimpaan voimaan, toiset puhuu Jumalasta, mistä, millä ikinä nimellä tästä korkeimmasta puhutaankaan, niin Rajajoukassa on hyvin selkeää se, että tämä lähde on pelkästään puhdas, kaunis ja hyvä. Tämä korkein voima ei koskaan voi olla egon vallassa, vaan ikipuhdas, ikikaunis, aina myönteinen, aina rakkaudellinen, rakkauden valtameri, rauhan valtameri. Kuvastaa sitä, että ne on rajattomia ominaisuuksia tässä korkeimmassa. Mutta ihan vaan tämmöisenä heittona sinne, että on myös meditaatiossa todellakin, kun oppii saamaan sen mielensä kontrolliin, niin meillä on mahdollisuus sen parantuneen keskittymiskyvyn kautta me saadaan myös yhteys tämmöiseen todella mahtavaan lähteeseen, mikä auttaa meitä eteenpäin todella suurella tavalla.
Mutta pysähdynpä nyt tähän hetkiseksi ja kysäsen teiltä, että mitäs teille nyt kuuluu sinne, mitä ajatuksia, mitä kommentteja, kysymyksiä olisi tosi kiva kuulla. Ja voi kirjoittaa sinne chattiin, taikka sitten mä avaan täältä nämä mikit, niin voi myös sanoa ääneen. Saitteko kiinni siitä, että mikä vie energiaa ja mikä tuo sitä energiaa? Se oli kyllä ihan hyvä pysäytys tässä. Että kyllä on aika paljon tässä viime aikoina ollut sille energiat vähissä ja just niin kuin sä sanoit, niin tässä pyörii kaiken näköisiä asioita, mitä on turhaa ajatella koko ajan. Ihan kuulosti tutulta. Täytyy tässä taas alkaa ottamaan itseensä niskasta kiinni. Kiitos. Ja näinhän se on, kun me tarvitaan näitä muistutuksia, me tarvitaan tätä kertausta, että selkeästi kuulee, että olet harjoittanut näitä asioita. Ja näin meille välillä niin kuin just käy, että sitten meille tulee semmoisia kausia, että sitten nämä asiat unohtuu, mutta se on niin ihanaa, että sitten taas vaan, sit vaan taas hypätään kärryille ja siitä se lähtee. Ja sitten täällä chatissa sanotaan kyllä hyviä muistutuksia. Itsellä on tapana ajatella aivan liikaa. Jatkuva yliajattelu todellakin kuluttaa. Kyllä, mielen väsymys on ihan oma juttunsa. Joo, ja tämä on todella nyt mahtavaa, kun todellakin se, että tietäminen ei lataa sitä meidän akkua. Että ainoastaan se, että me harjoitellaan sitä. Ainoastaan se, että me todella niin kuin laitetaan se tieto käytäntöön. Niin se on se ainoa asia, millä se akku lähtee latautumaan. Hyvää asiaa. Selkeästi sanottuna yliajatteleva mieli hallitsee usein elämääni. Niin tästä otan kiinni, kumpa muistaisin nämä ohjeet. Hei, kiitoksia, kiitoksia kommenteista ja tsemppiä meille kaikille. Me sen takia, että on hyvä, että tullaan aina yhteen, koska minä myös todellakin tarvitsen ihan päivittäisiä näitä muistutuksia, että ilman niitä niin kyllä ei halua edes ajatella. Mitäs ajatuksia herättää? Mä avaan täältä taas mikit. Niin voi puhua joko ääneen tai kirjoitella sinne chattiin. Hei, Anmari täällä. Vaikeuksia voi voittaa. Vaikeuksia voi voittaa, kyllä. Hänellä tuntuu olevan paljon energiaa, eli ja oli hyvin positiivinen, että niillä varmasti on yhteys. Omat vaikeudet aika pieniä. Sitten itseensä rakastaminen. Tähän mä haluan sen lisätä, että
Olen arvokas sellaisena kuin olen. Mä voin lukea täältä, mitä tämä Nick Vujicic on sanonut siitä, kun hän on tänä päivänä hyvin niin kuin menestyksekäs ihminen. Eli hän todella käänsi tämän ongelman voimavarakseen ja ihan omaksi työkseen. Eli hän käy puhumassa etenkin kouluissa ja näin ja inspiroimassa ihmisiä. Niin hän sanoo reseptiksekseen tällaisen, että älä pelkää tehdä työtä, älä pelkää yrittää, älä pelkää verkostoitua, älä ole ujo, älä häpeä, mene ulos ja yritä. Et koskaan tiedä, ketä inspiroit matkalla. Otin päivän kerrallaan, olemme kaikki erilaisia. Minun ei tarvitse olla joku, jota en ole. Minun täytyy olla paras, mitä minä voin olla. Ja tämä henkilö on todella inspiroidunut minua. Mä muistan, tämä on joskus kauan, kauan, kauan sitten jostakin törmäsin tähän hänen videonsa ja hänen se alkuunsa todella oli aika synkkä. Eli vanhemmat hylkäs hänet sinne sairaalaan. He meni niin pois tolaltaan shokkiin, koska se ei ollut näkynyt missään ultrassa eikä missään. Eli se oli täys yllätys, että hän syntyi ilman käsiä ja jalkoja. Ja hän myöhemmin lapsuudessaan joutui syvän masennuksen kouriin ja hän yritti tappaa itteensä hukuttamalla itteensä. Mutta sitten omaan humoristiseen tapaansa hän sanoi, että kun hän sitten ponnahti pinnalle kuin korkki. Mutta todellakin se, että se ei ollut helppoa hänelle, että hän on päässyt tuohon pisteeseen. Ja kun miettii ihan sitä, mitä kaikkea hän fyysisellä tasolla tekee, mutta itsekin näen juuri niin, että se kyllä se hänen salaisuutensa, niin todellakin on ne puhtaat, myönteiset ajatukset ja täällä onkin kommentoitu, että sielun ja Jumalan voima on suurempi kuin fyysinen voima. Ja tämäkin henkilö uskoo Jumalaan, niin siellä on todella semmoista puhtautta ja ylevyyttä niissä ajatuksissa. Ja monesti muuten kysytään, että no mikä se semmoinen puhdas ajatus oikein on? Niin puhdas ajatus on semmoinen, mikä on täysin vapaa kaikista egoista, ahneudesta, egoahneus, himot, halut. Tämän tyyppisistä asioista, kun mieli on täysin vapaa, niin silloin mielessä ei ole mitään niitä likatahroja. Ja tämähän on yksi, mikä on niin kuin meditaation päämääränä, nimenomaan puhdistaa se mieli. Ja mieleen sisältyy myös se alitajuntainen mieli. Eli se, että me lähdetään nostamaan sieltä sitä meidän alkuperäistä olemusta, rauhaa, rakkautta, onnellisuutta, puhtautta, voimaa esiin meidän ajattelun kautta. Ja kun me meditoidaan niitä ajatuksia, me aletaan kokea niitä. Ja sitä raaka-ainetta niille ajatuksille me saadaan henkisestä tiedosta. Eli se henkinen tieto ja meditaatio, mikä on sitten sitä käytännön harjoittelua, sitä kokemista, niin se on se kombinaatio, mikä vie meidät kyllä kovin pitkälle. Ja sitten seuraavaksi mennään, avaan tuosta PowerPoint-esityksen. Ja katsotaan vielä, että mitenkä me nyt voidaan suhtautua niihin ongelmiin uudella erilaisella tavalla. Eli kun yleensä kun ongelma tulee, niin mitä meille yleensä tapahtuu? Oi kamala, minkä takia tämä sairaus iski nyt just muhun?
Just nyt tämä flunssa tuli, kun tämä ei olisi nyt missään nimessä saanut tulla, kun mulla on sitä ja tätä ja tota, ja nyt mun pitäisi olla ihan skarppina, ja miksei se nyt mennyt vaikka tuolle naapurille, se ei ole ikinä se ei ole ikinä kipeä, se olisi ansainnut tämän ennemmin kuin minä, kaiken näköisiä, mitä ikinä ajatuksia siellä onkaan, niin se on hyvin tyypillistä, että me inhotaan ongelmia, haasteita, vaikeuksia. Me paetaan niitä niin paljon kuin vaan mahdollista. Me vältellään niitä, me syytetään niitä. Ja tämä on nyt se, mitä me voitaisiin ihan oikeasti lähteä muuttaan. Ja katsoa, että hetkinen, että onko mahdollista katsoa näitä asioita jollakin toisella tavalla. Onko mahdollista nähdäkin ne ongelmat semmoisena, että oi, ihanaa, kun sä tulet mun luokseni. Kiitos, kiitos, rakas ystävä. No, sitä voi ajatella, että no, ehkä jossakin pienissä ongelmissa se onnistuu. Ja se on jo hieno juttu, koska meillä on niin mahtavaa materiaalia, mitä me voidaan opiskella. Kun me ollaan tässä elämän koulussa joka ikinen päivä, niin me voidaan näissä pienissä ongelmissa, haasteissa ja vaikeuksissa lähteä harjoittelemaan näitä ajatuksia. Koska se nyt on ihan luonnollista, että jos nytten on joku vuoren kokoinen ongelma, mikä on tuuperruttanut mut ihan totaalisesti, ja nyt vaikka ensimmäistä kertaa kuulen tämän tyyppisistä ajatuksista, niin onhan se nyt ihan päivänselvä asia, että ei siinä nyt välttämättä sieltä nyt ihan heti nousta sieltä suosta. Niin sen takia meidän pitää olla myös niin kuin semmoisia realisteja tässä henkisyydessä, että askel kerrallaan. Ja monesti me toimitaan päinvastoin. Me ajatellaan, että nyt mun elämä on hyvää ja nyt kaikki on hienosti ja eihän tässä mitään hätää, että no mä meditoitten sitten, kun tulee probleemia. Mutta kun se probleema on se, että sitten kun se probleema tulee, niin mun akut on tyhjiä. Ja mun pitäisi saada nimenomaan sinne varastoon kerrytettyä niin paljon, että se akku ei mene ikinä nollille. Ihan samalla tavalla kuin kännykkä. Että jos mulla ei ole sitä tapaa, että mä joka aamu lataan sen kännykän täyteen, niin sit se akku loppuu. Ja se voi loppua jossakin kriittisessä vaiheessa päivän aikana. Ja sit mä en pysty käyttämään sitä koko kännykkää. Niin sama juttu, että itse asiassa silloin kun on niin sanottu hyvä aikakausi menossa, se on todella järkevää käyttää henkiseen harjoitteluun, koska silloin mä boostaan itseeni sillä energialla ja koska se todellakin varastoituu muhun. Se kun mä ajattelen niitä puhtaita myönteisiä ajatuksia, ne kertyy sinne ikään kuin pankkitilille säästöön. Ja sitten kun mä niitä käytän, eli mä annan myös muille puhtaita, myönteisiä ajatuksia, mä ajattelen hyvää muista, niin itse asiassa se, että mä käytän niitä puhtaita ja myönteisiä ajatuksia, se ei vie mun energiaa, vaan se lisää. Ja se on se, mikä saa ne kasvaa siellä korkoa. Eli todellakin, mitä enemmän mä jaan sitä hyvää energiaa muille, oman olemukseni kautta. Ja sitten mä voin tuoda sen totta kai sanojen tasolle, tekojen tasolle. Mutta kaiken tärkeä juttu on se, että millä energialla mä oon ihmissuhteissa. Oonko mä niillä puhtailla, myönteisillä ajatuksilla, hyvillä toiveilla ja tunteilla niissä ihmissuhteissa. Silloin mä annan. Ja tämä antaminen ei kuluta. Vaan tämä antaminen on saamista. Ja se mun säästötili siellä vaan kasvaa kasvamistaan. Ja nyt kun mä tällä tavalla elän, niin sitten kun se vuoren kokoinen haaste tulee mun eteeni, mulla on tosi paksu pankkitili. Mulla on mistä maksaa. Eli
Eli sen takia meidän kannattaa niin kuin myös ennalta valmistautua niihin ongelmiin ja haasteisiin. Ja sitten mulla se sietokyky riittääkin, koska se, että kuinka pitkälle se mun sietokyky kestää jossakin ongelmassa, joku voi olla joku vaikea haastava elämänvaihe. Se voi olla, että ensimmäinen viikko menee hyvin, toinen viikko, kolmannella viikolla mä nyykähdän. Niin se kertoo siitä, että siinä kohtaa se mun varasto loppu kesken. Ja sen takia mun kannattaa jopa silloin, kun se haaste lyö päälle. Koska se on sitten toinen kohta, että sitten jos se on semmoinen se haaste, että se vie paljon multa aikaa ja rahaa ja huomiota ja kaiken näköistä, niin hyvin helposti siitä ajattelee, että no nyt ei todellakaan ole aika meditoida. Mutta itse asiassa silloin kaiken järkevintä on nimenomaan meditoida. Koska jos mä päästän sen haasteen kuluttaan sen mun varaston loppu, niin ei mulla riitä niin kun kapasiteettia niin kun mennä sen myrskyn läpi, saatika sitten löytää jotakin ratkaisuja. Koska heikkona mä en niin kun pärjää semmoisissa tilanteissa. Ja senpä takia se, että me ruvetaankin suhtautuu myös niihin ongelmiin eri tavalla, koska se, mikä sitä meidän energiaa myös kuluttaa tosi paljon, on se, että me syytetään sitä ongelmaa, se on sen syy, mä en voi yhtään mitään, eli heittäydytään uhriksi. No enhän mä nyt mitään voi, kun tämä terveysprakkaa tai toi mun puoliso, se nää kaikki ihmissuhdeongelmat, mitä meillä on, niin se ne aiheuttaa. Aina kun tulee ystäväpariskuntakin kylään, niin kuinka se käyttäytyy ja siis ihan järkyttävää. Mä en jaksa enää sitä tyyppiä, mä en kestä. Ja kyllä, se voi olla, että se on totta, mutta se asia pitää käsitellä jollakin tavalla. Ja siihen myös mä tartten sitä energiaa, koska ne ihmissuhdeongelmat on tosi haastavia. Ja todennäköisyys onnistumiseen on paljon suurempi, jos mä kykenen oleen, että mä en reagoi. Jos musta tulee reaktiivinen, niin siitä tulee kuin pingispallopeli. Ja kohta semmoset liaskat lentää, että niin järkyttävä riita, että ei puhutakaan hetkeen aikaan yhtään mitään. Eli siinäkin mä todella tartten niitä henkisiä varastoja, että mä pystyn vastaan tilanteisiin. Jos mulla on iso pankkitili pulleena siellä niitä puhtaita myönteisiä ajatuksia itseeni, muita ja maailmaa kohtaan talletettuna sinne mun henkiselle pankkitilille, niin silloin mä pystyn hoitaan tosi ikäviä ja todella karmeitakin tilanteita. Pää kylmänä, sydän lämpösenä. Eli ajatus juoksee. Mä en mene tunteitteni valtaan, jolloin tekee helposti jotakin ylilyöntejä, mitä saa sit katua myöhemmin, vaan aivot raksuttaa, mutta sitten myös mulla on rakkautta ja empatiaa ja ymmärrystä. Ja näitä kahta me todellakin tarvitaan, etenkin niissä ihmissuhdeasioissa. Niin kaikkeen tähän me tarttetaan sitä energiaa. Mutta nyt katsotaan tämä PowerPoint vielä tästä aiheesta. Eli siinä oli tämä opi lataamaan akkusi, eli liika-ajattelulle stop, ja sitten opetellaan ajattelun jalotaito, miten ajatella laadukkaasti. Sitten tämä meidän ongelma. Ongelma on mahdollisuus, opettaja, ystävä, äiti.
lääkäri, tuomari, testi, lahja ja personal trainer. Mitäs ihmettä mä näillä nyt tarkoitan? Mahdollisuus muuttaa heikkous vahvuudeksi. Eli jos mulla on esimerkiksi kovin paljon vaikka ylpeyttä, sanotaan vaikkapa vaatteista. Ja mun identiteetti perustuu siihen, että mulla on aina tip-top pimpan päälle vaatteet ja sieltä mä haen sitä onnellisuuttani ja oman arvon tuntoani niistä mun vaatteistani. Ja ylimielisyys on, sitä voi luulla itsekunnioitukseksi, mutta se on itse asiassa ylimielisyyttä, koska silloin mä haluan olla parempi kuin muut. Näyttää paremmalta muut, kun mulla on paremmat vaatteet. Koska se aito itsekunnioitus tulee aina siitä, kuka minä olen. Ei siitä, mitä minä omistan, tai miltä tämä keho näyttää, tai mitä teen, vaan siitä, kuka minä olen. Niin nyt tämmöinen tilanne, että joku rupeaa haukkuun niitä, että voi, no kyllä ihan kamalia, Ella, noi sun vaatteet, että ihan hirveitä kolttuja. Mitä sä häpäset meidät pukeutumalla tolla tavalla? Niin jos siitä on ihan valtavan suuri ego, silloin siitä tulee ihan valtavan suuri reaktio. Loukkaantuminen. Viha. Sieltä saattaa tulla vaikka mitä. Taikka sitten, jos se viha kääntyy sisäänpäin, niin sitten masentuu. Mutta tämä on nyt aivan mahtava mahdollisuus. Kun joku haukkuu, kritisoi, mollaa vaatteita, niin tämä on loistava tilaisuus niin kun oikeasti katsoa sitä silmästä silmään, että miksi mä reagoin niin kuin mä reagoin. Kun yleensä se huomio menee aina siihen, että se toinen on väärässä, se toinen tekee väärin, sen pitää muuttua, sit mäkin on ok. Ja joo, onhan se väärin, eihän noin saa ketään haukkua. Mutta näin nyt vaan tapahtuu. Enkä mä voi kontrolloida ihmisiä. Jos mä odotan aina sitä, että se toinen muuttuu, niin mä saan odottaa onneeni aika pitkään. Mutta se, että minä olen oman mieleni mestari. Ja se, mitä mä ajattelen, se luo mun tunnetilan. Ja pidemmällä ajalla mielialan. Ja mä voin oppia pitään kiinni iloisuudesta, keveydestä, kaikesta niistä ihanista ominaisuuksistani, jopa silloin, kun kritisoidaan ja haukutaan. Ja se ongelma on mun opettaja, ja sitä todella kannattaa kuunnella tarkkaan. Eli ei niin, että äkkiä vaan pakenee sitä ja haukkuu muille, että toi teki näin ja tiettekö se haukku näitä mun vaatteita ja tää on ihan törkeetä ja hirveetä ja kamalaa. Jos se fokus on ainoastaan siellä, niin silloin mä missaan sen mahdollisuuden ja mä missaan sen opettajan, kun se tilanne on mulle opettaja. Ja se pyytää mua, että hei, kuuntele nyt. Kuuntele niitä sisäisiä reaktioitas. Kuuntele niitä nöyrästi. Että se, mitä se toinen tekee, niin itse asiassa se on toissijasta. Jos hän ei vaikka ikinä muutu, niin se on fine. Mutta jos mä haluan tulla tasapainoiseksi, semmoiseksi henkilöksi, jota ei pystytä paineleen nappuloista, niin mun kannattaa siinä tilanteessa oppia. Ja sitten siinä on semmoinen mahdollisuus, että kun mä opin, niin itse asiassa se inspiroi muita mun lähiympäristössä myös muuttua. Mutta sitä ei kannata odottaa. Muuten ehkä joutuu pettyyn pahasti. Se, että muuttuuko muut, heillä on vapaa oma tahto. He voi valita elää siinä kärsimyksessä ja kurssi, nyt menee
kielisolmu kurimuksessaan, jos he haluavat, mutta mä voin valita onnellisuuden. Mä voin valita itsekunnioituksen. Mä voin valita, mitä mä ajattelen, miten mä suhtaudun siihen tilanteeseen. Mä voin oppia siitä paljon. Ja se on myös ystävä. Ystävähän on aina mun puolellani. Ystävähän tahtoo mulle parasta. Ja äiti. Äitihän rakastaa pyyteettömästi. Eli oli se kuinka kivulias oppitunti tahansa, minkä se ongelma tuo mun eteeni. Niin se, että mä muistan sen, että tää on tämmöistä tervettä kipua. Eli mun ei kannata turruttaa sitä, mun ei kannata päälle liimata siihen mitään positiivisia ajatuksia siinä vaiheessa, kun se kipu raastaa sydäntä. Vaan ihan rehellisesti istua sen kivun kanssa. Sillä ihan samalla tavalla, kun äitikin joutuu joskus käyttämään vähän semmoista tough love. Tekee jotakin, mistä lapsi ei tykkää, mutta kun äiti tietää, että se on parasta sille lapselle. Muistan, kun oli siskon kanssa lääkärissä, kun hänellä on, taisi olla silloin 2-3-vuotias poika, ja lääkäri sanoi, että nyt sun pitää pitää siitä pojasta niin kiinni, että se ei saa yhtään liikahtaa, kun se teki jotain tuonne korvaan. Ja mä huomasin, kun mun sisko piti siitä kuule niin lujaa kiinni. Ja vaikka se poika olisi halunnut liikkua, mutta sanoi, että ei, nyt paikalla. Niin välillä tarvitaan nimenomaan kipuakin. Että se kipu on todellakin semmoinen, mikä on tullut parantamaan. Ja sitä kipua kannattaa opetella myös kuuntelemaan. Puhutaan sitten fyysisestä kivusta tai emotionaalisesta kivusta. Ja ongelma on myös lääkäri. Ja kannattaa luottaa hänen ammattitaitoonsa. Eli kaikille ei ole samoja, kaikilla ei ole samoja ongelmia. Joku, kenellä ei ole egoa vaatteista, vaikka sen vaatteita haukutaan, niin se vaan nauraa kevyesti. Eli jos mä reagoin johonkin tiettyyn tilanteeseen ja niillä on taipumus sitten toistua, se sama tilanne toistuu uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, niin mun kannattaa luottaa siihen, että oikeasti tässä on nyt jotain, mitä tässä nyt kannattaa katsoa syvemmin, niin lääkärihän haluaa parantaa. Eli ongelmat, haasteet ja vaikeudet tulee parantaa meitä. Ongelma on myös tuomari. Ja tuomarihan haluaa rehellisyyttä. Tuomiohan pienenee heti, kun on rehellinen oikeudessa. Ja mitä enemmän me ollaan rehellisiä itsellemme, että hei, kyllä tämä on nyt vähän kivuliasta tunnustaa, että olen näin turhamainen, että vaatteita rakastan. Mutta rehellisyys kannattaa, koska silloin kun on rehellinen, niin ainoastaan rehellisyyden ja avoimuuden pohjalle se todellinen sisäinen transformaatio perustuu. Ja se on etenkin rehellisyyttä ja avoimuutta itseä kohtaan. Että mä en valehtele itselleni, koska on niin helppo valehdella itselle, niin saada itsensä siitä kiinni. Sitten ongelma on myös testipaperi. Ihan niin kuin koulussakin, niin siellähän tulee kokeita, sitten siellä tulee pistokokeita. Eli testataan sitä, että mitäs mä oon oppinut. Ja sitä voi itsellensä antaa vaikka numeron siitä, että no kuinkas nyt omasta mielestä meni. Ja huumorilla suhtautua tähän. Ei liian synkästi. Vaikka reagoisi kuinka, vaikka olisi kuinka hetken, vähän aikaa sitten ollut poistolaltaansa ja näin. Ja toteaa, että no ei vitsit, kyllä tästä hylsy tuli tästä pistokokeesta. Niin hei,
Mahtavaa. Hei, mä sentäs tarkastan tämän tilanteen ja mä sentäs jälkikäteen niin kuin nyt pystyn niin kuin miettiä, että hetkinen, että mistä se mun reaktio oikein tuli. Siinä tilanteessa mä en mahtanut itselleni mitään. No se nyt on ihan ymmärrettävää, että se oli nyt joku semmoinen juttu, mistä mä en ole tietoinen itsessäni ollenkaan. Mutta hetkinen, miksi mulle tuli tästä hylsy? Mistäs tämä nyt johtuu? Mitäs mä voin nyt petrata, että seuraavalla kertaa mä saan vitosen, kun tämä sama testi toistuu? Ja sitten pikkuhiljaa, kun me treenataan, niin jonakin päivänä me saadaan siitä 10. Ja sitten me ollaan läpäisty. Ja sen jälkeen, kun se sama tilanne tulee, sen jälkeen se onkin vaan tilanne. Se ei ole enää ongelma, koska mä oon oppinut sen, mitä mun pitikin oppia. Silloin mä ymmärrän sen, että se on lahja. Eli kiitollisuus on aivan ihana energia, mitä kannattaa viljellä. Se voi olla vaikea siinä vaiheessa, kun se ongelma lyö päälle, mutta muistuttaa itseensä siitä, että kun mä näen sen piilevän timantin, koska siinä täytyy tehdä vähän salapoliisityötä. Että kun mä löydän sen opin timantin, miten mä voin kehittyä, kasvaa, parantua, eheytyä tämän ongelman auttamana. Niin sit kun mä näen sen timantin, sen jälkeen mun on tosi helppo olla kiitollinen. Sitten ihan samalla tavalla kuin PT-kuntosalilla tsemppaa, neuvoo, mitenkä tehdään niitä liikkeitä oikealla tavalla, että kunto kasvaa, lihakset kasvaa, niin ne ongelmat on tullut treenaamaan mua vahvemmaksi. Mun pitää tulla vahvemmaksi kuin mitä se ongelma on. Vielä tämmöinen viimeinen slogan tänne, että sinussa on ainesta vaikka mihin. Luota itseesi, opit kyllä. Koska nyt viimeinen muistutus. Kaikki tämä, mistä tänään on puhuttu, niin itse asiassa tämä on meille kaikille luontainen tapa ajatella. Me ollaan vaan tultu siitä tässä nykyyhteiskunnassa, me ollaan etäännytty siitä tosi kauaksi. Mutta meidän on mahdollista palata takaisin. Ja vaikka se tuntuu ehkä pitkältä kiviseltä tieltä, mutta mä vakuutan siihen, että siitä, että vaikka se päämäärä, jos mietitään nyt ihan semmoista, että kaikissa tilanteissa on tyyni ja rauhallinen ja mikään kohta ei osu, niin se päämäärä on kaukana. Mutta joka ikinen arkakohta, kun me saadaan sieltä pois, niin meidän elämänlaatu kohoaa, koska se meidän akku, me ladataan sitä meidän akkua. Niin senpä takia se, että me saadaan, opitaan, lataan sitä meidän akkua edes jonkun verran ja sitten taas lisää ja lisää ja lisää, niin ne pienetkin kehitykset, niin me tullaan kyllä huomaan siinä, kuinka paljon mukavemmalta elämä maistuu, kuinka paljon kivempi on suhtautua tähän koko elämään enemmänkin sillä asenteella, että vau, mitä ihanaa mä tänään opin. Tämmöisiä ajatuksia tänään. Nyt olisi kiva kuulla taas teiltä ajatuksia, mutta ennen sitä pidetään pieni hiljainen hetki. Niin nyt jokainen voi vähän miettiä, että mikä oli nyt mulle se kaiken tärkein asia tänään, mikä kosketti omaa sydäntä. Ja sen jälkeen olisi kiva kuulla siitä, taikka kirjoittakaa chatti. Ihan hetken aikaa, niin pieni reflektio.
Mitä otan tänään mukaani täältä? Ja mikä tärkeintä, niin yksi asia, mitä rupeen harjoittelemaan. Yksi asia, minkä haluan laittaa käytäntöön. Se voi olla joku vaikka ihan pikku riikkinen juttu, mutta se on tärkeä se ensimmäinen pieni askel. Olkaa hyvä. Luottamus. Usko siirtää vuoria. Muista uskoa. Kiitollisuus. Oman mieleni hallinta. Rajat, työ versus vapaa-aika. Ajatusten tarkkailu, ei pidä uskoa kaikkea mielen höpötystä. Voin valita, mitä ajattelen. Levänneenä paremmissa energioissa syntyy rikkaampia ajatuksia. Kiitoksia, mitä viisauden helmiä te kirjoititte tonne. Mä talletan ne myös sydämeeni suurella kiitollisuudella. Ja seuraavaksi siirrytään loppumeditaatioon. Eli otetaan hyvä asento. Tehdään rauhan meditaatio, eli meditoidaan rauhaa. Eikä mitään suorituspaineita, sillä tämä ei ole mikään suoritus. Me kaikki olemme rauhan olentoja, myös silloin kun sitä emme koe. Minä, tuo valon olento, kevyt ja huoleton. Olen rauhallinen ja tyyni. Vaikka en sitä tällä hetkellä kokisikaan. Siitä huolimatta kannattaa ajatella olevansa rauhallinen ja kärsivällisesti meditoida sitä ajatusta, sillä keino tulla rauhalliseksi on olla rauhallinen. Eli kun ajattelen olevani rauha, meditoin sitä. Se johtaa kyllä kokemukseen. Ennemmin tai myöhemmin.
Rauha on alkuperäinen olotilani, sillä olenhan minä kotoisin rauhan maailmasta. Koko fyysisen maailman tuolta puolen. Ja nyt voin jättää taakseni koko fyysisen maailman mukaan lukien Suomen, tämän Zoomin. Siirrän sen koko fyysisen maailman laatikkoon ja siirrän tuon laatikon kauas kauas etäälle. Haluan nyt keskittyä tähän rauhan maailmaan. Ja muistithan laittaa sinne laatikkoon myös oman kehosi. Sillä sinä et ole keho. Keho kuuluu laatikkoon. Nimi, ikä, sukupuoli kuuluu laatikkoon. Jäljelle jää timantti, tuo sädehtivä valon timantti. Joka on täynnä rauhaa ja autuutta. Ja tämä rauha on meille kaikille yhteistä. Meillä kaikilla on oikeus tähän sisäiseen rauhaan. Ja tämä rauha asuu aina sisimmässäni. Olinpa siitä tietoinen tai en. Joten nyt muistan. Muistan kuka olen. Rauhallinen. Tyyni, valon timantti, kuin pienen pieni valon tähti. Kukaan tai mikään ei voi varastaa tätä rauhaa minulta, sillä tämä on aitoa rauhaa, ikuista. Kaunista rauhaa. Tämä rauha ei ole riippuvainen siitä, mitä siellä laatikossa tapahtuu, mitä joku sanoo tai tekee. Sillä minä olen rauha. Ja minä olen laatikon tuolta puolen. Annan itselleni luvan laskeutua tähän levontilaan. Olen tämän kaiken arvoinen. Tämä rauha ympäröi minut. Ja palaan takaisin laatikkoon. Mutta nyt muistan, kuka olen, mistä tulen. Katson kaikkea täysin uusin silmin. Om Shanti. Om tarkoittaa minä olen sielu ja shanti, rauha. Kiitos. Oikein ihanaa illan jatkoa ja toivottavasti akut on hieman latautuneet.
Ja ei muuta kuin jatketaan harjoituksia, jatketaan akkujen lataamista. Ja ei muuta kuin onnea ja menestystä meille kaikille siinä hommassa. Eli nähdään ja kuullaan ja lämpimästi tervetuloa muihin ohjelmiin. Muun muassa torstaina alkaa Ratsajouka meditaatiokurssi. Jos et ole vielä käynyt tai jos olet käynyt ja haluat tulla kertaan, niin vielä mahtuu mukaan. Eli www.opinmeditoimaan.fi, niin sieltä voi ilmoittautua mukaan. Ja siellä on kaikkea muutakin kivaa touko-kesäkuulle, niin tulkaa ihmeessä toistekin. Kiitos. Moi moi!